Joo, kiitos kovasti kutsusta tulla puhumaan tähän tilaisuuteen. Mä oon Sirpa Soini, tutkimusjuridiikkaa tutkimuseettisessä toimikunnassa jo yli 10 vuotta istunut ja tutkimuslaitoksessa ja viimeisimpänä HUSin biopankissa toiminut, niin on saanut vähän sitä käytännön kokemustakin siitä, että minkälaisia ongelmia näissä tutkimusjutuissa on. Mutta nyt mä oon puhumassa täällä biopankeista, biopankkitutkimuksesta ja tutkittavan suostumuksesta päivän teeman mukaisesti. Mä tiedän, nostakaa käsi ulos, kuinka moni tietää, on syvällinen ymmärrys biopankkitoiminnasta, niin mietin, minkälaisen intron pidän. No niin, no ainakin puolella on näyttää olevan, mutta mä käytän sitten kuitenkin lyhyesti muutaman sanan, kerron siitä, että mikä tämä biopankkitoiminta on ja mikä sen taustalla oleva ideologia on. Näin. Nämä olivat näitä kysymyksiä, mitä minulle etukäteen laitettiin, eli millainen on biopankkilain mukainen suostumus, sen avaan. Muuttuuko biopankkilain mukainen suostumus tietosuoja-asetuksen asettamien vaatimusten vuoksi? Valitettavasti en tiedä tällä hetkellä, mitä biopankkilaille tapahtuu, mutta toivomus on, että ei muutu. Ja miten eroavat lakiin nojautuva käsittelyperuste ja suostumukseen nojautuva käsittelyperuste? Näitä osittain varmaan tangerattiin jo aikaisemmin aamulla ja ehkä eilenkin, ketkä on ollut eilen, mutta lyhyesti voisin todeta, että meillähän on jo nyt lakinoitava käsittelyperusteita esimerkiksi rekisteritutkimuksessa, eli on katsottu, että yleisen edun vuoksi on tärkeää voida käyttää vaikka kansallisissa rekistereissä olevia tietoja tutkimukseen, ja silloin siihen on lakisääteinen käsittelyperuste, ja silloin sillä ei ole suostumuksen kanssa mitään tekemistä. On paljon tutkimuksia, missä käsitellään valtakunnallisia henkilörekistereitä, mutta siihen on myöskin sitten olemassa suostumus, koska siinä on monta kertaa jonkunnäköinen interventio, mikä edellyttää sitä suostumusta. Ja silloin käsittelyperusteena onkin suostumus, vaikka itse asiassa samoja tietoja vaikka Kelan tai THL-rekistereistä haetaan. Ja niissä on eri rajoituksia sitten niin kuin eri laeissa, ja sen takia on niin kuin tärkeää tietää, että mikä on se lainantaman marginaali ja mikä on toisaalta sitten se suostumuksen antaman marginaali. Ja se on niin kuin todettava, että vaikka meillä on niin tietosuojalainsäädännössä, puhutaan tässä jatkokäytön mahdollisuudesta ja että tieteellinen tutkimus, sanotaan, että se on yhteensopiva alkuperäisen käyttötarkoituksen kanssa, esimerkiksi vaikka potilasasiakirjatietoja, kun kerätään potilaan hoitoa varten, niin lähtökohtaisesti on ajateltu tietosuojasäännöstön mukaan, että silloin potilastietojen käyttötutkimukseen ei ole, siis että se on yhteensopiva sen alkuperäisen käyttötarkoituksen kanssa se tutkimus. Mutta jos on tehty tutkimus, ja käsittelyperusteella on alun pitäänkin ollut suostumus, niin silloin ei voi ajatella, että mä kysyn nyt tämmöistä pientä suostumusta tähän pienen asiaan, ja se avaisi niin kuin ikään kuin portit tehdä ihan mitä vaan. Niin silloin ei voi ajatella, että kun mulla on jo tämä suostumus tutkimukseen, niin sitten se antaisi mahdollisuuden tehdä mitä tahansa tutkimusta sen takia, että tieteellinen tutkimus on niin kuin mahdollista. Selitinkö mä nyt mahdollisimman monimutkaisesti, mitä mä yritin ajaa takaa, mutta tarkoitan, että sen takia se suostumuksen sisältö on hirveän tärkeä. Miettiä, mitä siinä sitten on ja mitä mahdollisuus, toisiko tietosuoja-asetus siihen nyt uusia mahdollisuuksia vähän ajatella vähän joustavammin. Ja säilykö nykyisen lain 13 pykälä myös uudistettavassa biopankkilaissa? Mun alustavan ymmärryksen mukaan tätä pidetään tosi tärkeänä, että se säilyy se 13 pykälä ja että sen mahdollisuus myöskin laajenee tietyllä tavalla. Meillä on ajankohtaisia lakimuutoksia todella paljon. Meillähän ylipäätänsä Suomessa huomiohan pidetään tämmöisenä niin kuin kärkimaana oikeastaan siinä, missä kaikki muutkin maat, nyt ajatellaan, että kaikki tämä data ja terveystieto ja kaikki muu on jonkunnäköinen niin kuin, uusi kulta tai meidän uusi Nokia tai jotakin muuta. Meillä on ollut 3 ministeriön terveysalan kasvustrategia, jonka puitteissa on lähdetty raivaamaan aktiivisesti meidän lainsäädäntöä ja laskemaan byrokratiaa ja yrittämään saada parannettua tutkimusedellytyksiä. Ja yksi näistä kärkihankkeista, mitä tavallaan tämän terveysalan kasvustrategian myötä on tietysti se, että biopankkilakia pyritään entisestään niin kuin parantamaan, mutta myöskin on tulossa ihan aika pian genomilaki lausuntokierrokselle. Sitten meillä on tämä laki sosiaali- ja terveystietojen tietoturvallisesta hyödyntämisestä. Se hallituksen esitys annettiin siis viime viikolla. Se on aika pitkä ja paksu. Mutta siitäkin näkyy, kun lukee niitä hallituksen esityksen perusteluita, että pyritään mahdollistamaan entistä parempi konteksti tehdä erilaista tutkimusta ja tuotekehitystä ja ottaa hyväksi sen EU:n tietosuoja-asetuksen mahdollistaman tieteellisen tutkimuksen laajempi ymmärrys, koska sitähän on Suomessa tulkittu aika kapeasti. Samaan aikaan meillä on tietysti tämä EU:n tietosuoja-asetus, joka tuntuu vaikuttavan joka puolella. Tulee mieleen vähän sellainen lapsuuden leikki, että menee mihin tahansa suuntaan, niin silloin on aina joku viiva edessä, että löydät tiesi perille, ja se on niin tietosuoja-asetus, ja säännökset on joka puolella, estää niin kulkemista, mutta kyllä niin näin voisi ajatella, että tämä on minusta aika hyvä tämä itse asiassa asetus, siellä on paljon hirveän hyvin otettu huomioon siellä, se on vähän niin kuin hallituksen esitystekstiä, ne asetuksen johdantolauseet,
ja siellä on paljon avattu, kuinka tärkeää rekisteritutkimus on ja kuinka tärkeää on kansanterveystyö. Ja tämä nyt tämä puhuttu, mistä ollaan paljon puhuttu tänäänkin, tämä Resitaali 33, mihin mä tuun myöhemmin, niin sekin on nimenomaan biopankkiyhteisön sinne sisään aikaan saama. Ja sitä pitää osata myöskin lukea sillä tavalla, että se koskee nimenomaan biopankkitutkimusta. Ja tämä saksalainen juristi, joka oli vahvasti mukana Saksan muuten negatiivisessa asenteessa tämä tutkimuksen vapautta kohtaan, niin hän on nimenomaan kanssa sanonut, että se oli saksalaistenkin intressissä saada sinne tämmöinen biopankki, biolääketiedetutkimuksen tyyppinen mahdollisuus. Paljon siis on tällä hetkellä tapahtumassa, ja ikävä kyllä just tämä ei ole kaikista kiitollisin hetki nyt kertoa, mitä on tapahtumassa, koska meillä ei ole tarkkaa selvyyttä näiden eri lakien sisällöstä. Biopankkilaki tuli voimaan jo 4 vuotta sitten, aika on mennyt hurjaa vauhtia. Sen mukaan biopankilla tarkoitetaan sellaista yksikköä, johon kootaan, kerätään ja jossa säilytetään näytteitä ja niihin liittyvää tietoa tulevaa biopankkitutkimusta varten. Eli se on tietynlainen infrastruktuuri, joka mahdollistaa korkeatasoisen laadukkaan aineiston säilyttämisen tulevia tutkimuksia varten. Ja laki ei rajaa sitä mihinkään yksityisen tai julkisen toimijaan, vaan se voi olla mikä tahansa oikeushenkilö. Ja tämä biopankkitutkimus taas on sellaista tutkimusta, jossa sitten näitä näytteitä ja niihin liitettäviä tietoja hyödynnetään. Ja ne voi olla mitä tahansa, lääkityshoito, elintapatietoa, geenisekvenssejä, analyysiä, kuvia ja tilastoja. Tarkoitushan on, että sitä mukaan kun tämä biopankkitoiminta etenee ja niin näitä näytteitä ja tietoja on käytetty tutkimuksiin, on tehty genotyypitystä, genomitason alan analyysiä, kenties kuvantamista ja muuta, että niitä voitaisiin sitten säilyttää siellä tulevien tutkijoidenkin hyödynnettäväksi, ettei kaikkien tarvitse aina aloittaa pisteestä A näitä hommia. Biopankkitoimintahan on pitkälle säänneltyä, ensinnäkin tukia arvioina, biopankin kaikki perustamisen edellytykset, prosessikuvaukset, toimintatavat, suostumuslomakkeet ja vaikka mitä, pitkä pumaska paperia. Ja sen jälkeen tukia antaa puoltavan lausunnon, että näyttää siltä, että tämä biopankki täyttää nyt nämä edellytykset, mitä laki asettaa. Sen lisäksi Valvira on tämä valvova viranomainen, joka merkitsee biopankin biopankkirekisteriin. Ei voi sanoa olevansa biopankki, jos ei löydä nimeänsä sieltä Valviran rekisteristä. Ja lisäksi Valvira ja tietosuojavaltuutettu tekee tosi aktiivista yhteistyötä biopankkitoiminnan ohjaamisessa ja on antanut yhteisiä ohjaavia lausuntoja myöskin sitten toiminnan alkuvaiheessa erityisesti. Toisaalta taas sitten täällä on näytteen antajilla entistä paremmat tiedot tietää se, että mihin heidän näytteitä ja tietoja käytetään. Heillä on oikeus mennä biopankista kysymään, että mihin on luovutettu, mistä on saatu tietoja ja niin poispäin. Ja toisaalta tutkijoille pitäisi olla täysin avointa. Biopankit pyrkii rakentamaan tämmöisiä saatavuustietokantoja, missä niin kun näkyisi, minkälaisia kaikkia tietoja siellä biopankin käytettävissä on. Ja biopankin pitäisi pystyä luomaan hyvä proseduuri sille, että kaikki yhtäläisin ehdoin kriteerit täyttävät, saisivat sitten sieltä biopankista niitä näytteitä tai tietojakin. Ne voi olla pelkästään tietojakin, niiden ei tarvitse olla pelkästään näytteitä. Tässä on suomalaisten biopankkien kenttä tällä hetkellä, eli kaikki yliopistolliset sairaalat, joita on 5, on perustanut ympäröivien sairaanhoitopiirien ja yliopistojen kanssa yhteiset biopankit. Sen lisäksi on Keski-Suomen biopankki, jossa on erityisesti liikuntalääketieteellistä tutkimusta. Sitten on THL, on ollut jo pitkä perinne tehdä tämmöistä biopankkityyppistä tutkimusta yhteistyössä kansainvälistenkin tutkijoiden kanssa. Ajatellaan myös vaikka autoklinikka-aineisto jo vuodelta 1966, kun alettiin keräämään, niin sekin aineisto on nyt siirretty THL-biopankkiin. Eli THL on tämmöiset pitkät väestötutkimusperinteet, jonka siis taas THL koskeva tai sitä edeltäjälaitosta kansanterveyslaitosta koskeva lainsäädäntö mahdollisti. Sitten lisäksi on Veripalvelu on perustanut biopankin. Ja sitten meillä oli jo ensimmäisiä toimijoita, oli tämä hematologinen biopankki, joka toimii veripalvelun yhteydessä tai ylläpitämänä. Ja sitten lisäksi nyt Suomen terveystalo on perustanut ensimmäisen yksityisen biopankin. Jäi mielenkiinnoksi, että miten se sopeutuu tähän skeneen ja minkälaista yhteistyötä ruvetaan sitten tekemään. Tämän lisäksi tänä kesänä on perustettu myöskin se niin kutsuttu Suomen biopankkiosuuskunta, jonka tarkoitus on entistä enemmän vahvistaa suomalaisten biopankkien yhteistoimintaa ja luoda tällainen niin kuin yhden luukun osoite, jonka kautta sitten nämä kaikki biopankit olisivat tavoitettavissa paljon helpommin, ettei esimerkiksi vaikka ulkomaisen tutkijan tarvitse mennä jokaisesta biopankista kysymään, että mitäs teillä on ja mitkä teidän säännöt on ja mitäs teillä maksaa ja näin, niin tavallaan tulee tämmöinen biopankkiosuuskunta, joka pyrkii luomaan näitä hyviä käytänteitä ja olemaan, toimimaan tämmöisenä palvelukeskuksena yhteistyössä sitten tietenkin nyt, kun meillä on tulossa genomikeskusta ja muuta
rekisterilupakeskusta, niin tietysti meillä on näitä uusia, meillä on ollut aina monta eri luukkoa, ja nyt meillä oli tarkoitus saada yksi luukko, mutta meillä tulee edelleen olemaan monta yhtä luukkoa, että katsotaan, miten tämä lähtee tämä yhteistyö sitten tästä sujuvoitumaan. Mutta tässä on monen ministeriön kesken on tämmöinen terveysalan ohjausryhmä, kasvustrategian mukainen ohjausryhmä, jotka yhdessä pyrkii seuraamaan siitä, että tätä kehitetään niin kuin niiden tavoitteiden mukaisesti yhdessä, eikä tule semmoista sooloilua. Unohdin, mainitsinko jo syöpäkeskuksen, että kansallinen syöpäkeskus kanssa liittyy tähän. No, miksi biopankkilakia ylipäätänsä tarvittiin? Se johtuu just nimenomaan tästä ongelmallisesta suostumuksen käsitteestä, että kuinka laaja se suostumus on, mikä voidaan antaa. Että meillähän tuli just toisen maailmansodan, niin kuin Arja mainitsin, niin kehityksen myötä niin hyvinkin tarkka, spesifioitu, yksilöity suostumus, hypoteesiperustainen yhden tutkimuksen suostumus, joka yleensä johti siihen tutkimusaineistoon sen jälkeen hävitetään, eikä sitä juurikaan voitu jatkokäyttää. Eli tarvittiin mahdollisuus siihen, että kun tutkimus elää ja kehittyy kovaa vauhtia, että on mahdollista antaa se ihmisen sellainen suostumus, että voi, että niitä näytteitä ja tietoja voidaan käyttää tulevia, ei niin yksilöityjä tarpeita varten. Lisäksi tämä biopankkilaki mahdollisti sen, että niin sanotut vanhat näytteet, joita Suomessa on potilaslain mukaan säilytetty jo kohta varmaan 100 vuotta, niin voitiin siirtää biopankkeihin käytettäväksi tutkimukseen erityisen laissa säädetyn prosessin mukaisesti. Biopankkitoiminnan perusperiaate on se, että toiminta on täysin vapaaehtoista ja suostumuksen voi koska tahansa peruuttaa tai tämän vanhojen aineistojen käytön voi kieltää. Mutta se suostumus on voimaksi toistaiseksi ja kattaa myöskin tulevaisuudessa kerättävät tutkimukset. Et lähtökohtaisesti on niin, että jos suostumuksen tänään antaa ja on 10 vuotta sitten ollut vaikka syöpäleikkauksessa ja 20 vuoden kuluttua Alzheimer-tutkimuksissa, niin periaatteessa se on koko elämänkaari, mitä löytyy sen biopankin alueelta, niin on käytettävissä biopankkitutkimukseen. Mutta totta kai kaikkia välillä kuulee kauhisteltavansa, että onpa se laaja ja niin ja näin. Niin viime kädessä kuitenkin henkilöllä on oikeus kysyä ja tarkistaa niitä tietoja, mitä siellä biopankissa on, mihin niitä on käytetty. Ja myöskin kaikki nämä biopankkihankkeet arvioidaan aina tapauskohtaisesti niin, ettei tutkijat noin vaan saa sitä kaikkea aineistoa käyttöön, vaan aina se yksittäinen tutkimussuunnitelma sitten määrittelee sen, että mitä aineistoa sieltä biopankista saa. No, mitä biopankkilaissa tämä suostumus on määritelty niin, että kirjallinen suostumus on pääsääntö, ja sitten siellä on listattu nämä asiat, mitä sen suostumuksen pitäisi kattaa, eli siihen, että niitä näytteitä saa säilyttää, että niitä saa käyttää biopankkitutkimuksessa, että henkilötietoja voidaan luovuttaa, että rekisteritietoja saa yhdistää, ja sitten jos näytteen yhteydessä on saatu muita tietoja, niin niitäkin voidaan käsitellä. Ja tämä niin kuin lähtökohtaisesti mahdollistaa monenlaisia tutkimusasetelmia. Alaikäisten ja vajaakykyisten osalta on omia säännöksiä. Ja ennen kuin tämä suostumus pyydetään, niin pitää antaa riittävän selkeä ja ymmärrettävä selvitys tarkoituksenmukaisella tavalla. Ja lisäksi kirjallisesti tämän biopankkitutkimuksen luonteesta, haitoista, mahdollisista haitoista ja mikä tämä tarkoitus on, kuka omistaa, mikä biopankki omistaa nämä näytteet ja että se suostumus on vapaaehtoista ja niin poispäin. Eli periaatteessa se selvitys, mikä on niin kuin tällä hetkellä meidän biopankissa, se on niin kuin 2-sivuinen ja sen lisäksi on vielä se suostumuslomake, niin siinä on pyritty selittämään mahdollisimman laajasti ne kaikki asiat, mitkä tähän asiaan liittyy ja siten vielä, että siinä on sellainen lyhyt tiivistelmä alussa niin kuin bullet pointeilla ne kriittiset pointit. Tätä kirjallisuusvaatimusta tulkitaan monella eri tavalla. Itse niin kuin lähden siitä, että kirjallinen sana on vähän vanhahtava käsite lainsäädännössä, ja niin on mun mielestä esimerkiksi valtionhallinnon digitalisoitumista koskevissa lainsäädäntöhankkeissakin on todettu, että se pitäisi olla välineen riippumatonta, vaan että tärkeintä on se, että se voidaan jollain tavalla dokumentoida. Ja tältä pohjalta me ollaan esimerkiksi lähdetty kehittämään sähköistä suostumusta Helsingin biopankissa, ja niin on monet muutkin. Tässä oli aikaisemmin se kysymys, että voiko esimerkiksi näissä hätätilanteissa antaa, pitääkö se aina olla kirjallinen? Itse mä katsoisin vaikka sitten, tämä mun mielestä tämä, niin kuin Ville mainitsi tämän, että voisiko vaikka 2 todistajaa olla se, niin mun mielestä viime kädessä aina pitää pystyä voida osoittaa se, mitä on tehnyt, mutta ei sen tarvitse paperilla olla, että kunhan se voidaan jollain tavalla sitten arkistoida ja liittää niihin tietoihin. Tai sähköposti käy kirjalliseksi suostumukseksi, koska tänne lakiin ei ole asetettu mitään korotetun tietoturvan tai vaatimuksia, niin lähtökohtaisesti silloin sähköpostikin käy kirjallisuusvaatimuksesta tai tekstiviesti tai mitä tänä päivänä onkaan. Että kyllä minusta tietosuojaviranomaisetkin on lähtenyt siitä, että ei se, tämä pitää olla väline riippumatonta sen dokumentoinnin. Ja sehän lähtee näistä yleisistä periaatteista, tietosuoja- ja tietoturvaperiaatteista. Tämä täytyy olla jäljitettävä ja eheä, oli se muoto mikä tahansa. Eikä mun mielestä tavallinen paperi ole yhtään sen parempi kuin joku sähköinen alusta, jos se on oikein tehty. Suostumus voidaan aina myös peruuttaa. Myös alaikäinen voi peruuttaa suostumuksen
jos on saanut suostuakin, tai tietysti kun myöhemmin tulee sen ikäiseksi. Että kyllä me ainakin lähdetään, niin kuin oli sanolaki mitä tahansa, että jos 15-16-vuotias ilmaisee vakaan tahtonsa, että hän haluaa pois biopankista, niin kyllä se silloin hyväksytään, eikä ruveta saivartelemaan sitä lain sisällöstä sillä hetkellä. On myös oikeus kieltää nämä vanhojen aineistojen käyttö, mutta totta kai tämä koskee vain tunnisteellisia näytteitä, että jos ne on jostain syystä anonymisoitu ne näytteet, niin eihän se sitten ole mahdollista. Omaiset ja läheiset eivät voi perua suostumusta enää henkilön kuoleman jälkeen. Tässäkin lähdetään siitä niin kuin Pohjoismaissa yleensäkin, että täällä on niin kuin itsemääräämisoikeus on aika vahva. Ja täällä on otettu näihin suostumuksen peruuttamisen oikeusvaikutuksiin kantaa tässä laissa, eli toisin sanoen jo tehtyjä toimenpiteitä, esimerkiksi jos on aikaansaatu tutkimustuloksia tai liitetty ne johonkin tiettyyn aineistoon, niin ei niitä siitä välttämättä enää pois saa, vaan silloin niitä voi käyttää laista johtuvin rajoituksin, joka sitten on tietysti oma tulkintakysymyksensä. Vanhojen aineistojen siirtoprosessi kestää minimissään noin 4-6 kuukautta, tietysti sitä ennen voimallista suunnittelua siitä, että mitä kaikkia papereita eettiselle toimikunnalle annetaan, miten muotoillaan mahdolliset tiedonannot näille tutkittaville joko lehteen tai suorana kirjeenä. Ja nämä vanhojen aineistojen siirto tapahtuu biopankkilain mukaan niin, että haetaan ensin eettisestä toimikunnasta, kuvataan se ja perustellaan se aineisto, miksi se olisi tärkeää saada tutkimukselliseen käyttöön biopankkiin. Mikä on se tiedonannon sisältö, joko henkilökohtaisen kirjeen tai julkisen tiedonannon sisältö. Ja sen jälkeen, jos halutaan käyttää tätä, kun on saatu eettisen toimikunnan lausunto tai oikeastaan jo samaan aikaankin, niin voidaan sitten hakea Valvirasta lupaa sille, että saadaan käyttää julkista tiedottamismenettelyä. Ja tämä tarkoittaa tämä julkinen tiedottamismenettely sitä, että esimerkiksi Hesarissa ja muissa päälehdissä, ja riippuen tietysti millä alueella tutkimusta on tehty, niin on ilmoitus sitten siitä näistä, että mitä on tapahtumassa ja miten voi menetellä, jos haluaa peruuttaa tai kieltää tämmöisen siirron. Ja HUS siirsi vuosi sitten viimeisen 30 vuoden ajalta noin 1,5 miljoonan ihmisen näytteet Helsingin biopankkiin. Ja ne on niin sanotusti dualistisen käyttötarkoituksen parissa sekä potilaan omaa hoitoa ja diagnostiikkaa varten että toisaalta tutkimuskäyttöä varten. Ja koskaan sitä viimeistä vaikka syöpäkudoshippusta ei anneta biopankkitutkimukseen, ellei ole ensin varmistettu, etteikö sitä tarvittaisi sitä näytettä sen potilaan omaa diagnostiikkaa varten. Eli lähdetään siitä, että nämä vanhat aineistot on aina ensisijaisesti sitä omaa ensisijaista käyttötarkoitusta varten, ja huolehditaan siitä, että potilaan diagnostiikka ei vaarannu. Näytteen antajalla on tosiaan siis oikeus saada tietää, että onko biopankissa häntä koskevia näytteitä ja tietoja, mikä se peruste on, että voidaan kertoa, että joo, nämä meni tällä julkisella tiedonannolla vuosi sitten, ja samoin, että mihin tutkimuksiin hänestä otettuja näytteitä on luovutettu. Että THL ja Auria Biopankki julkaisee jo aika laajasti niiden tutkimusten nimet ja tutkijoiden nimet, jotka on biopankista näytteitä saanut. Eli me edellytetään aina, että on tietty kuvaus siitä tutkimuksesta, ja se pitää tulla julkiseksi. Ja nämä kaikkien näiden hakijoiden kanssa tehdään tarkat sopimukset siitä, että mihin sitä saa käyttää, ja seurataan sitä käyttöaikaa ja muuta. Eli sillä lailla aika kontrolloitu ja hallittu tämä prosessi. Tietosuoja-asetuksesta sitten tosiaan, että kestääkö tämä Suomen biopankkisuostumus ja onko laaja suostumus edelleen mahdollinen. Tässä ollaan paljon puhuttu tästä Resitaali 33, sillä on erilaisia käännöksiä riippuen siitä, että onko se otettu tästä epävirallisesta tai tästä virallisesta käännöksestä vai onko itse käännetty tai muuta. Mutta lähtökohtaisesti siinä Resitaalissa siis todetaan, että on mahdollisuus antaa laaja suostumus tietyille tieteellisen tutkimuksen aloille. Ja tästä me jo aamupäivällä totesinkin, että tämä on aika vaikea ajatella, että mikä on tänä päivänä joku tieteellisen tutkimuksen ala, ja miten se voidaan määritellä niin, että jos ajatellaan, että suostumuksen pitäisi kestää aikaa vaikka seuraavat 50 vuotta, niin miten voidaan tänään määritellä 50 vuoden päästä olevan tieteellisen tutkimuksen ala. Puhutaan siitä, että tautitaksonomia muuttuu kokonaan esimerkiksi uuden tiedon lisääntyessä, tai haetaan erilaisia tietoja, jotka ei ole niin kuin perinteisten tautiluokitusten alle lueteltavia, ja tehdään paljon monitieteistä tutkimusta kansainvälisesti. Eli tavallaan se lähtökohta toivotaan, että se siinä säilyy. Ja onko Marju täällä? Marju totesi, että nimestään biolääketieteellinen tutkimus ei riittäisi, mutta mä olen kyllä sitä mieltä, että just niin sen pitäisi olla, että tavallaan silloin tunnustetaan se, että se on tällaista hyvin monialaista, monimuotoista, monitieteistä tänä päivänä, ja sitä pitäisi pystyä saamaan riittävä kuva sitten, kun selitetään tälle tutkittavalle, mitä se on. Ja tosiaan täällä niin kuin ikään kuin hallituseksen esitystyyppisessä tekstissä todetaan, että kuinka tärkeää on tämä rekisteritietojen yhdistäminen ja käyttäminen, etenkin sosiaali- ja terveystiedon osalta, ja sitä halutaan säilyttää täällä edelleen.
Tieteellinen tutkimus, tämä tuli jo varmaan 5 vuotta sitten, ja mä olin hyvin iloinen tästä silloin, kun meillä Suomessa on ollut näitä hyvin, hyvin tiukkoja tulkintoja, mitä on tieteellinen tutkimus, että heti jos siinä on kaupallista toimia ja muuta, niin tuntuu siltä, että kaikki kriteerit nousee valtavan korkealle. Ja täällä todetaan nimenomaisesti, että tämän asetuksen soveltamista varten sitä tieteellisen tutkimuksen käsitettä pitää tulkita laajasti, että se tarkoittaa myös teknologian kehittämistä, esittelyä, perustutkimusta, soveltavaa tutkimusta ja yksityisin varoin rahoitettua tutkimuksessa. Ja lisäksi pitäisi vielä ottaa huomioon tämän sopimus Euroopan unionin toiminnasta, tämän yhden artiklan tavoite, rakentaa eurooppalainen tutkimusalue. Ja esimerkiksi näitä eurooppalainen tutkimusalue, niin tämä on ihan oikeasti, komissio voi perustaa tällaisia niin kuin tutkimusinfrastruktuureja, niin kuin on perustettu vaikka biopankkitoimijoille. Se on yksi ensimmäisiä eurooppalaisia komission perustamia tutkimusinfrastruktuureja. Ja silloin lähdetään jo siitä, että tämän tyyppiseen toimintaan niin tämä tieteellisen tutkimuksen käsite on sellainen, että se vastaa myöskin niitä sen biopankki-infrastruktuurin tavoitteita. Ennen vanhaa puhuttiin näistä arkaluonteisista tiedoista. Nyt tämä terminologia muuttui GDPR:n myötä erityisiä henkilötietoryhmiä koskevaksi käsittelyksi, joihin kuuluu myöskin terveyttä koskevat tiedot tai geneettiset tiedot. On kuitenkin poikkeuksia, niin kuin ennenkin oli. Esimerkiksi jos on nimenomainen suostumus yhtä tai useampaa tiettyä tarkoitusta varten. Mä itse kyllä seison viimeiseen saakka Tantereella ja väitän, että meidän biopankkilaki suostumus, niin kuin, että tämä riittää siihen. Ja mun mielestä meidän ei Suomessa pitäisi lähteä säätämään sellaista niin kuin mitenkään lailla rajoittamaan sitä, koska viime kädessä me ei saisi edes lailla lähteä niin kuin puuttumaan tämän asetuksen sisältöön, vaan se tulkinta pitää jättää viime kädessä komissiolle eikä niin kuin yksittäiselle lainsäätäjälle. Paitsi täällä on kyllä yksi pikkuikävä poikkeus tässä GDPR:ssä. Puhuttiin siitä, että oli tarpeen ja tärkeän harmonisoida eurooppalaisia käytäntöjä, mutta tämä, miten tämä tehtiin ja toteutettiin, niin se ei nyt kuitenkaan onnistunut nimittäin. Täällä punaisella, kun mä olen tänne kirjoittanut, niin viimeisenä näissä poikkeusten jälkeen lukee, että jäsenvaltioilla on harkintamarginaalia geneettisten tietojen ja terveystietojen käsittelyssä, mikä voi viime kädessä estää esimerkiksi eurooppalaista yhteistyötä. Et sanotaan, että on vaikka hyvin vainoharhainen valtio, joka ei halua, että geneettisiä tietoja käytetään tutkimukseen, niin siitä vaan kansallisesti näin säätämään, niin hyvästi sitten eurooppalainen yhteistyö siltä osin. Eli tavallaan tämä ei kuitenkaan, niin kuin, tämä voi olla, että tulee erilaisia virityksiä eri EU-maista siitä, että miten terveystietoja saa tutkimukseen käsitellä, erilaisia vaatimuksia. Suomi sinänsä haluaa edistää ja ylläpitää tämän mahdollisuuden tehdä tutkimusta, mutta on ehdottanut nyt sitten siinä TATTI-työryhmän muistiossa tämmöisenä suojatoiminnan vaikutusten arviointia. Se on sinänsä mun mielestä ihan hyvä, koska on paljon tutkijoita ja tutkimuslaitoksia, tai esimerkiksi vaikka lääketeollisuuden yrityksiä, jotka ei ihan oikeasti ymmärrä, niin mitä se tarkoittaa se henkilötietojen hallinta ja kunnolla miettiä se koko juttu, niin kun tuon harjoituksen tekee kerran, mä oon tehnyt sen yhdessä isossa hankkeessa, niin sen jälkeen pitäisi olla hyvä ymmärrys siitä, että mitä se tarkoittaa käytännössä. Ja jotkut on kritisoinut, että pitääkö tämmöinen tehdä. Mä oon sitä mieltä, että mun mielestä se on ihan hyvä juttu, että se pitää tehdä. Tässä GDPR:ssä vielä todetaan näistä tieteellisistä tutkimustarkoituksista, että sitten jos halutaan käyttää tieteelliseen tutkimukseen, niin sitten on näitä teknisiä ja organisatorisia suojatoimia, muun muassa tietojen minimointia tai pseudonymisointia käyttää. Et pseudonymisointi tai koodaus tai mikä muutahansa ennen vanhaankaan näitä termejä on käytetty, niin sehän ei tarkoita sitä, että kysymys ei olisi henkilötietojen käsittelystä, vaan siitä, että se on yksi suojatoimi. Ja tämä tietojen minimointi taas tarkoittaa sitä, että sanotaan, kun tehdään näitä isoja big data-tyyppisiä tutkimuksia ja haetaan tämmöisissä uuden tyyppisissä biolääketeellisissä tutkimusasetelmissa valtavasti tietoa, yhdistetään genomitietoa ja kaikkea rekisteritietoa ja pannaan ne sinne myllyyn, ja sitten niistä jalostetaan loppupeleissä niitä tiettyjä vaikka päätemuuttujia, jolloin saattaa olla, että 90% sitä alkuperäisestä aineistosta niin jätetään syrjään taustalle. Ja käsitellään, itse asiassa tutkimuksessa käsitellään sit viime kädessä vaan tavallaan tätä jalostettua tietoa, ja tämä on tavallaan tätä tietojen minimointia, mikä on sitten myös yksi suojatoimi, mitä voi esittää. Mä puhuin aikaisemminkin jo täällä jossain kommenttipuheenvuorossa tästä valikoitumisharhasta, ja tosiasiahan on se, että silloin kun tämä EU-tietosuoja-asetus ensimmäistä kertaa, tai silloin kun se tuli ensimmäisen kerran, se oli hyvä, mutta sitten kun siihen pääsi parlamentin saksalaisjäsen, Niin silloinhan sitä tuli tuossa muutama 3-4 vuotta sitten, niin sehän järkytti tiedeyhteisöä ihan totaalisesti, koska sen niin sanotun Albrechtin ehdotuksen mukaan kaikki tieteellinen tutkimus olisi lähtökohtaisesti mahdollista vain suostumuksella. Ja tämähän oli niin kuin, suomalaiset oli shokissa, ja varsinkin kaikki pohjoismaiset rekisteritutkijat oli shokissa ja muuta, ja silloin me masinoitiin tämmöinen valtava koneisto tässä toimimaan ja yrittää vaikuttaa ja lobbaamaan ympäri niin kuin EU:ta, ja oikeusministeri otti sen ihan vakavissaan silloin, ja saatiin tänne sitten näitä merkittäviä muutoksia, että tämä asetus on nyt niinkin hyvä kuin se on.
Koska tietysti se ymmärtää sitä, että kun meillä on perustuslaissa jo se, vaikka että valtion tulee edistää väestön terveyttä ja hyvinvointia, ja siihen olennaisesti kuuluu tutkimus, se on ollut niin kuin THL koskevassa laissa jo pitkään. Jos voidaan tutkia vaan niitä, jotka antaa suostumuksensa, niin onhan se nyt ihan päivän selvää, että siinä on ihan mieletön valikoitumisharha. Tutkitaan vaan niitä innokkaita ja aktiivisia, joilla ei ole mitään muuta tekemistä kuin osallistua erilaisiin tutkimuksiin ja täyttää erilaisia kyselyitä tai tulla paikalle. Missä on kaikki marginalisoidut ryhmät tai vanhukset tai sellaiset, jotka ei pysty tai halua olla missään tekemisissä minkäänlaisen niin kuin julkisen sektorin kanssa esimerkiksi. Mutta silti yhteiskunnan tehtävän pitää heistäkin huolta ja löytää niitä sopivia interventioita niin kuin keräämällä erilaista tietoa. Ja silloin tämmöisessä tilanteessa suostumus ei voi toimia tutkimusperusteena, vaan silloin täytyy voida tehdä yleisen edun nimissä edelleenkin erilaista tutkimusta ja tilastointia, jotta voidaan tehdä tavallaan tätä yhteiskunnallista työtä. Ja tämä on niin kuin mun mielestä tosi tärkeä asia aina muistaa, kun puhutaan, kun se suostumus on niin tärkeä, niin yhtä tärkeä on myöskin niin kuin kansanterveys- ja yhteiskuntatyö sosiaalityön näkökulmasta tehdä ilman suostumusta tutkimusta. Samoin, tietävätkö ihmiset, mihin suostuvat? Tästäkin keskusteltiin jo aikaisemmin. Tärkeämpää olisi antaa jonkunnäköinen riittävä informaatiota siitä, että ihmiset ymmärtää, että tämän tyyppistä tutkimusta tehdään, mutta yksittäiset detaljit menetelmistä tai yksittäisistä tutkimuslaitoksista tai muista niin on vähän mun mielestä vähän vähemmän relevantteja, koska kaikki palautuu viime kädessä luottamukseen ja tutkijan vastuuseen, ja tästäkin se hyvä suunnittelu on kaiken A ja O. Ja tällöin, nämä keskustelinkin jo nämä lopussa olevat, että tavallaan tutkimuksesta hyötyisi vain aktiivisesti tavoitettaessa olevat, ja miten voidaan huolehtia niistä, joita ei tavoiteta, jos suostumus olisi ainoa periaate. Ja mä kiitän mielenkiinnosta.